Hyppäsin Siinä sieltä sitä alas. hätsiä auki. Niin no. Apua. Kaikki hätsit auki, tää on Se on toi paskaa. orryksi. Se orryksi avasi ne kaikki. Brother. Mä pystyn hyppään niistä ylös. Mä oon samaa mieltä. Hauska kuunnella, kun eka peli ja tumppi sulaa. No niin, voi vittu. Main door. Klosetis yksi. Sieltä hajottaa ihan. Hei. Ehkä mahtoo jäänyt. Pokche. Uispa klöki. Uispa klöki. Uispa. Totta. Vittu, Löki. mä kuuntelin tänne joulukatsia ja juon klökiä ja tapan niitä. Oh. Nyt kuulostaa jummi jammi, mikä perjantai. Voidaanko Arttu vetää ittemme siihen niinku rivis, siihen Porisillaan hirteen. Nyt kuulostaa. Kaikki muukin saa tulla mukaan, jos haluu. Se kuulostaa romanttiselta. Kokkelivekkuli hängiin. Missä? Missä saa hirttäytyä? Hängärää. Siis Porisillaan hirtetään ittemme siihen samaan aikaan riviin kaikki. Kokkelivekkuli hängiin. Meidän jengilivet lukee vaan hang around kaikilla. Na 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 na. Na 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 na. Mä en tiedä, mutta mitä enemmän tänne tulee aina kanavalla väkeä, niin sitä enemmän tää muuttuu. Aivosolut vähenee. Sitä menee. Aivosolut vähenee, mitä enemmän tulee väkeä. Nyt mä veikkaan, että se on tää siege. Jos kaikki pelaa vielä eri pelejä, niin me istutaan vaan hiljaa. Ja... Jutellaan jostain maailman politiikasta ja muuta. Ja... Sitten kun siege menee päälle. Vigili on nyt vestissä ylhäällä. Have a great time. Ei enää. Vigili. Se on vähän kuin Bloody Mary, jos sä sanot sen ääneen 3 kertaa, niin se ilmestyy. ei varmana ilmestä. Joka ilta on koittanut eikä vittu viekään tullut saatana lutka. Taas aiti ikkunalla edelleen Juuso Kali. Kali jäi ATMista, nice. Saiti ikkunat jäi osa. Nice pena. Vittu mä olen huono. Niin kans, ei hätä. Mitä vittua? Sisään. Tämä on botti. Saitilta. Riitsillä. Joo. Toi vittu neessi oikeesti tappaa kaikki. Nice, nice. Mä näen saitin. Se vaan puski. Mulle se on siis se vittu kamerajätket. Mä katson sitä ainut kameraa, mikä on saitilla. Mä katsoin loppikameraa. Tuohon pingaan. Plänttää. Miksi sä annat sen plänttää? Vittu. Vittu. Wanna fuck a dog in the ass. I wanna fuck a fucking dog. And his ass. Juokse ulos. Ei. Juokse ulos. Juoksi sisällä. Vaan sen. Yksi. Jotain. Ja sitten yksi on kolmite. Melkein osui. Se on ovel. Pitkä ovel. Nice. Kuka on tää nimetön sankari, joka taas klutsaa? Watch this shit. Se on hätsi. No. No mutta tommonen fnatti. Se oli siinä hätsi päällä. Panttukin. Kulma. Viileis. Ups, käytä vaan. Ah niin siis vittu. Jos sanotaan, että käytävä, niin se on käytävä. Mä luulen, että sori, vittu. Mä... No kun tää olis voinut olla tästä tää peli. Ja lasketteeksi pelaa sen jälkeen. Jos se vielä pelaa, niin mä kellaisin voitu... Mukautu. Noho. Stop, up. Joo, bucket lossia jo. Okei. Noniin. Hei, Aha, connection failure. Kas...
mä voin reconnectaa, kun mä oon squad leaderi. No älä Niin mä voin reconnectaa sinne. Connectan peilura sieltä. Noin. Mitäs mä paina play again? Mitä se tekee? 7 Crossplay ranked. No. Se oli vaan semmonen ventoilla resetti sitten siinä. Oli. Mitä vittua nyt tapahtuu? Vivukoodaus. Kelasitteko te men seuraa? Mä voisin tulla mukaan nappaa, jos ollaan lähdetty. Noniin. Mennään. Hei, kai siinä mennään sitten. Mitä vittua nyt? Next one, please. Muutenkin oli vähän turhan tiukka, niin ei viittinyt Ei, ottaa mä tiedä, kyllä me oltiin toi viemässä. Ihan niinku sä Siinä oltiin. Päästiin vähän, että vois konsulaattiin. Niinku. Mitä tää tapahtuu? Ketä on eka? Voin sanoa sitten, kun mä... Maa salilla. Sit kun sä kuulet sieltä ääntä. Sano sitten, kun sä kuulet siellä ääntä. Lähestyy. Nyt. Noniin, toinen. Kuuluu. Noniin. Karakesy. Joo, mä katson. Karkos! Ei! Tankki aivan heitä. Se toimi! Se on aika nopea tankki. Oi vittu! Mistä se oli? Karkorappusesta. Oi että. Ashi luuli, että se oli nopea, mutta... Hetkinen. Mä sain 2 tappoa. Eikö niin mä tapoin säästä? Vittu. Ei. Sako ihan vitun kassalta. Oh. Se on nyt kyllä ihan... Joo, vielä klubihausiin. Muissa kuin YouTube. Tulla päkkiä. Mistä hyvästä? Tan tallallein. Koska se Naista on saa siellä. kuvit. Mitä vittua nyt? Mitä sä haluat? Sua. Okei, ei mitään. Kuinka rajusti sä haluat mut? Rasva vartes. Jos mä rasvaan itteni viikon verran ja sit edes keskiviikkon siinä Ratsulan nurkalla. Siltä voi vaan hypätä, että Niin. Nähdään siinä Ratsulan nurkaamaan siinä perse pystys. Hello team! Ai vittu. Noniin. No niin paljon käyntiä, että mä taidan vaan Päätä päin. Kiina. Jäi. Tuo tuli. Tulee astrorappusi ylös. Nyt sä vierätit tästä pantria ikkuna. Nyt sä pantri ikkuna. Eli pois. Astrorappuset jäi laatikko edelleen. Joo, se toinen meni vissiin makkari ulkopuolelle. Ei joku se on Astrossa. Ei okei, joo. Vittua nyt. Sä tapoit sit sen tyypin, joka räppelee ylös. En tappanut. En mä osaa sanoa. Kuulosti vähän Sakulta, mutta... Siis Saku se oli, mutta mitä vittua se tekee? Saku saattoi koskea itseänsä. Laitto käden housu ei heti. Joo. No niin, Mennäkään back. teille. I am back. Miksi hiplaama sittees? En mä käy tekes riaskaa. Miten ne? Jaa. Ai se oli noin onnellinen tapahtuma sekin. Ahaa, se... Ei. Mulla on mielestä tippuu avattu voipaketti lattialla. Älä valehtele. Miks mua ahdistaa? Onko sulla jotain tapaamisia? Onko sulla jotain tapaamisia, mitä Ei. sä oot unohtanut? Niin kun arttelin äsken, että mulla on ihan ADHD, mä pystyn paikalla. Ja sit tulee yhtäkkiä, miksi mua ahdistaa? Se on aika tämmöset klassiset Arttu. ADHD-oireet. Arttu. Hengitä. Rauhoitu. Meni jo. Mä otan ykkösit. Hyvä ykö. Mä osuin sitä kerran pimeään. Se ei vittu hajoa, satana. Mid Dragoni näyttää. Never mind. Ui. Saittien välissä koppi. En
Tää Dragonis. Mun mielestä amputtu Niin, se vasemmasta. sihiris. Siellä missä me tultiin. Siellä missä tultiin. Siellä. Punkki. Nice. Oli se siellä. Mä olettaa savut. Pättirota. Puskee sinne. Dragonis. Dragonis kuuluu meteli. Eli tällä käytöllä. Nice. No niin, sun että Koiti. tuopattu mulla kerran pois tieltä.